Kuinka monta ihmistä tarvitaan hallitsemaan noin 1000 miljardin euron varallisuutta? Oikea vastaus on 500, tai sen verran tarvitsee ainakin Norjan öljyrahasto. Jos puhutaan tarkoilla luvuilla, niin viime vuonna Norjan öljyrahastossa työskenteli 518 henkilöä. Kaikki heistä eivät ole suinkaan perinteisiä osakeanalyytikkoja ja ekonomisteja, vaan viime vuosina rahastossa on alettu käyttämään myös kieli- ja tekstianalyytikoiden tietotaitoa. New Yorkin ja Lontoon toimistojen lisäksi norjalaisten öljyvaroja hallinnoidaan Singaporessa ja Shanghaissa, ja tietenkin orkesterin kapellimestarit istuvat Oslossa Norjan keskuspankissa, eli paikallisesti sanottuna Norgespankissa. 3 maanosaa, 4 aikavyöhykettä ja 500 henkilön organisaatio. Tätä se on, kun tehtävänä on huolehtia, että pienen Pohjoismaan öljyvarat sijoitetaan mahdollisimman tuottavasti. Norjalaisille öljyrahasto on kuin suuri ehtymätön säästöpossu, jonka yksiselitteisenä tarkoituksena on taata se, että öljystä riittää iloa norjalaisille vielä pitkäksi tulevaisuuteen. Tehtävänähän ei kuulosta mitenkään mahdottomalta, sillä viime vuonna rahaston hallinnoimat varat olivat nousseet 11 000 miljardiin Norjan kruunuun. Valtaosa tästä noin 1000 miljardin euron pääomasta oli sijoitettuna osakkeisiin. Maailman osakemarkkinoista norjalaiset pitivät hallussaan öljyrahastonsa kautta noin 1,5%. Yksi pieni kansakunta omistaa siis 1,5% maailman osakevarallisuudesta. Ja se on todella paljon. Öljyrahasto ei sijoita lainkaan Norjaa, vaan omistukset levittäytyvät yksinomaan Norjan ulkopuolelle. 72 maahan, Yhdysvalloista aina Intian valtamerellä, 900 kilometriä Madagaskarista itään sijaitsevalle pienelle Mauritiuksen saarivaltiolle. Osakkeiden lisäksi rahasto omistaa valtioiden ja yritysten velkapapereita sekä kiinteistöjä keskeisistä suurkaupungeista, kuten New Yorkista, Lontoosta ja Tokiosta. Sijoituksista vastaa Norjan keskuspankki, ja se on sijoittanut noin 9000 ulkomaiseen yritykseen. Joukossa on muun muassa suuria amerikkalaisyhtiöitä, kuten Apple, Microsoft ja Amazon. Ja toki myös suomalaisia omistuksia löytyy, palataan niihin myöhemmin tällä videolla. Ihmetystä usein herättävät Sveitsin keskuspankin osakeomistukset eivät ole siis ainoita laatuaan, mutta norjalaiset eivät tosin printtaa rahaa niin kuin sveitsiläiset kollegansa tekevät. Öljyrahasto on tuottanut muuten keskimäärin 6,3% vuodessa. Maailman 50 vaarallisinta yhtiötä kirjan kirjoittavat vertaavat Norjan öljyrahastoa lumipalloon. Se on maailman suurin lumipallo. Aika ihmeellinen vertaus, sillä tavanomaisesti öljyä ja lunta ei yhdistetä toisiinsa, sillä lumeen liitetään positiivisia konnotaatioita, eli mielleyhtymiä. Öljyyn ei niinkään. Hakoteillä kirjoittajat eivät kuitenkaan ole, vaan tällä pyritään mukailemaan sijoittajalegenda Warren Buffettin toteamusta. Elämä on kuin lumipallo, on tärkeää löytää märkää lunta ja riittävän pitkä alamäki. Sijoitusmaailma tuntee tämän lumipalloefektin paremmin korkoa korolle ilmiönä. Se tarkoittaa, että sijoitusvarallisuuden karttuessa alkuperäiset sijoitukset kasvavat koko ajan vain suuremmiksi ja suuremmiksi. Fyysikko Albert Einsteinin väitetään kuvanneen korkoa korolle ilmiötä aikoinaan maailman 8. ihmeeksi. Väitteen paikkaansa pitävyydestä ei tosin ole täyttä varmuutta, mutta kenties maailman tunnetuimman fyysikon toteamukseksi se sopisi enemmän kuin täydellisesti. Korkoa korolle -efektihän ei tottele fysiikan lakeja. Norjan öljyrahasto kuvaakin hyvin, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Vielä noin 25 vuotta sitten rahasto ei ollut lainkaan olemassa, ja nyt se on planeetan yksi suurimmista sijoittajista. Norjalaiset eivät löytäneet öljyä vain sattumalta, vaan sitä itse asiassa etsittiin vuosia ennen kuin lopulta osuttiin siihen kultasuoneen vuonna 1969. Tätä ennen lähestulkoon kaikki yhtiöt olivat lopettaneet Norjassa öljynetsinnät, sillä tulosta ei vaan tahtonut syntyä merkittävässä mittakaavassa. Lopulta
löydetty öljylöydös ei ollut vain pisara meressä, vaan Ekofiskin öljykenttänä sittemmin tunnettu alue on edelleen suurin avomereltä koskaan löydetty öljykenttä. Oli lähellä, ettei tätä historiaa olisi kirjoitettu sitten toisella tavalla, sillä myös viimeinen Norjassa öljyä etsinyt yhtiö, amerikkalainen Phillips Petroleum, meinasi lopettaa etsinnän, mutta Norjan hallituksen uhkailemat taloudelliset seuraukset siitä olivat kuitenkin niin suuret, että oli parempi jatkaa vain yksinkertaisesti öljyn etsimistä. Historia on osoittanut, miten helposti luonnonrikkaudet voivat myrkyttää maan talouden ja suistaa väärille poluille. Tästä ehkä parhaimpana esimerkkinä on Venezuela. Venezuelalla on 60 kertaa enemmän öljyä kuin Norjalla, mutta se on lähinnä onnistunut tuhoamaan koko taloutensa. Norja on onnistunut välttämään useiden öljyvaltioiden kohtaamat ongelmat, vaikka se on kärsinytkin niin sanottuun Hollannin tautiin yhdistettävistä korkeista työvoimakustannuksista ja vahvasta valuutasta. Norjasta ei ole kuitenkaan tullut kansainvälisten öljyyhtiöiden vasalli, vaan se piti heti alusta lähtien kontrollin öljyvaroistaan yhtiöiden vastusteluista huolimatta. Kotimaisen öljyteollisuuden kilpailukyvystä pidettiin huolta investoimalla alan tutkimukseen ja tuotekehitykseen, ja erityisen tärkeää oli myös se, etteivät investoinnit ainoastaan kohdistuneet öljysektoriin, vaan myös yleisimminkin Norjan talouden kehittämiseen. Öljyn avulla perinteikkäästä kalastuksesta ja metsäteollisuudesta tunnetusta Norjasta on tullut yksi maailman vauraimmista kansakunnista. Norjan viennistä öljy ja maakaasu ovat vastanneet yhdessä noin 30–50% viimeisen 10 vuoden aikana. Bruttokansantuotteesta niiden osuus on ollut lähellä viidennestä. Nykyisellä tuotantotahdilla öljykentistä arvioidaan riittävän pumpattavaa vielä noin 50 vuodeksi, eli toinen mokoma. Tänä vuonna nimittäin tulee kuluneeksi 50 vuotta siitä, kun öljyn tuotanto varsinaisesti aloitettiin Norjassa. Öljyrahastonsa ansiosta Norja elää öljytuloillaan vielä paljon tätä pidempään, vaikka rahaston varoja on alettu käyttääkin jo. Norjalaisten onni herättää helposti kateutta, miten yksi pieni kansakunta voi omistaa niin suuren osan maailman varallisuudesta. Kateus on toisaalta myös ansaittua, sillä ei ole mitenkään selvää, että kansakunta pystyisi hallitsemaan yhtä hyvin tällaiset luonnonrikkaudet, miten Norja on siihen pystynyt. Voi esimerkiksi kysyä, että miten Suomi olisi selvinnyt tästä. Ja viimeiseksi, norjalaisten öljyvaroja on sijoitettuna myös Suomeen Helsingin pörssiin. Öljyrahastolla oli kuvaushetkellä omistuksia yhteensä noin 5 miljardin euron edestä Helsingin pörssissä. Yhdessäkään niistä omistus ei kuitenkaan ylitä 5% omistusrajaa, joka on niin sanottu liputusraja, jolloin omistuksesta tulisi julkinen. Tässä grafiikassa esitetyt suomalaisomistukset perustuvatkin Holdingsin keräämiin omistajatietoihin, eli näissä nämä niin sanotut hallintarekisteröidyt omistukset näkyvät. Merkittävin omistus niin sijoituksen koolla kuin omistusosuudella mitattuna rahastolla on Sammossa, eikä se käänny niin valtavan suuri ole, 3,2%, eli vajaat 700 miljoonaa euroa. Tällä kuitenkin saa sananvaltaa, mikäli sitä vain haluaa käyttää. Sammon suurin omistaja on norjalaisrahaston vastine, suomalainen Solidium. Sammon omistajaluettelo antaa muutenkin hyvän kuvan, ketkä suomalaiset oikein hallinnoivat suomalaisten varallisuutta. Solidium, Ilmarinen, Elo, Valtion eläkerahasto sekä Varma. Norjan öljyrahaston mittakaavassa nämä 4 eläkeyhtiötä sekä Solidium näyttävät kuitenkin vain pieniltä, vaikka ne kaikki niputettaisiin yhteen. Varma ja Ilmarisen kaikkien sijoitusten arvo oli vuoden 2020 lopussa noin 50 miljardia euroa. Elo ja Valtion eläkerahaston sijoitusomaisuudet liikkuivat vastaavasti 20 miljardin euron paremmalla puolella ja Solidiumin noin 8 miljardissa eurossa. Suomen valtionomistukset Nesteessä, Fortumissa, Finnairissa ja Altiassa noteerataan vastaavasti valtioneuvoston kanslian alla, ja näiden omistusten yhteissumma sahaa osakekurssien mukaan 25–30 miljardin euron välillä. Pohjoismaiden välisessä vertailussa Helsingin pörssin merkitys Norjan öljyrahastolle
on muita pienempi. Tukholman ja Kööpenhaminan pörsseissä rahastolla on selvästi useampia suurempia yksittäisiä omistuksia sekä 2-4 kertaa suurempi jalansija. Sen suurempia johtopäätöksiä yksittäisten suomalaisten omistusten suhteen on sen sijaan kuitenkin vaikea tehdä, ja tuskin siihen on syytäkään, sillä nämä omistukset yksittäisenä yltävät vain harvoin yli 100 miljoonaa euroon. Ja 1000 miljardin euron sijoitusmassassa se 100 miljoonaa euroakin tuntuu lähinnä senteiltä. Kiitos videon katsomisesta.